Olen itse aina inhonnut kontaktilajeja. Mä en itse ole muistanut sitä vuosia. Mun isähän oli nyrkkeilijä, tai isä harrasti nyrkkeilijää nuorena. Pahinta ei oikeastaan edes ollut se, mitä joutui kokemaan itse, tai että muuhun kohdistunut väkivalta. Niin se ei silti ollut kaikista satuttavinta. Kyllä kaikista satuttavinta oli ehdottomasti se näkeminen vierestä. Kun me tiedettiin, että äidin mies on tulossa kotiin, niin mä tyypillisesti otin pikkuveljen mukaan ja me piilouduttiin kellariin tai me piilouduttiin ulos tai me mentiin karkuun sitä tilannetta, että sieltä on tulossa joku, joka todennäköisesti tekee jotain, joka sattuu joko meitä tai äitiä. Itellä on jäänyt se nimenomaan se nyrkin, se lyöntiääni, se on jotenkin semmoinen. Sitten kun sen kuulee, että se osuu, sä tiedät, kun se osuu hyvin niin sanotusti. Niin se oli vähän semmoista. Ja sitten totta kai siihen toinen huutaa apua ja auttakaa ja soita hätänumeroa ja pelasta. Sitten kun sun nimeä huudetaan ja sä oot 7-vuotias poika, niin mitä helvettiä sä voit tehdä siinä? Ja sitten semmoinen tietynlainen varuillaanolo, koska eihän sitä koskaan voinut tietää, että mikä nyt just tänään on sitten se, mikä katkaisee isän pinnan ja mistä se nyt hermostuu tänään. Välillä oli ihan rauhallista ja mukavaa ja kivaa. Isä luki Akuankkaa ja muuta tämmöistä niin kuin meille. Ja sitten taas kun oli huono päivä, niin sitten ei voinut koskaan tietää, että mitä tapahtuu ja koska. Kun mä kuulen, kun äiti huutaa, tai mä kuulen, kun äiti on hiljaa ja joku toinen huutaa, tai mä kuulen, kun äiti sanoo älä, tai kun mä huudan 5-vuotiaana oven takana, että älä satuta, ja mä en voi tehdä mitään. Kyllä mun hätä oli usein se, että mä pelkäsin, että äiti kuolee. Etköhän mä oon ollut antamassa ensiapuakin omalle äidilleni, että kyllä se hätä on ollut tosi iso ja pelko siitä, se kuoleman pelko on ollut niin kuin todellista ihan aidosti. Kyllä mä oon usein ollut myös niin kuin poissa kehostani ja poissa jotenkin siitä maailmasta, kun se on ollut niin rankkaa, että mä oon niin kuin ehkä kehittänyt ja on pitänytkin kehittää suojautumiskeinoja. Olen menemällä piiloon tai sitten niin kuin vaan ihan poistumassa omassa mielestä paikalta. Kyllä mä olen todella vihainen. Mä en oikein tiedä millä kaikelle tietyllä tavalla. Se on niin iso vyyhti sit kuitenkin, mutta todella vihainen ja katkera ja kyyninen. Et se on en haluaisi olla, mutta kyllä se mitä se vanhemmat on omalla tekemisellään aiheuttanut, kuin paljon ne on pistänyt tietyllä tavalla meikäläistä takamatkalle, niin se aiheuttaa sitä. Mua kalvoi vuosia semmoinen tunne siitä, että mä en ole jotenkin riittävän hyvä. Että mä oon jotenkin rikkinäinen tai huonompi kuin muut. Jotenkin viallisesta erästä. Se on semmoinen yksi, tässä tapauksessa ei voi sanoa hyvä perusta, mutta ollut yksi vahva perusta mun burnoutille tuossa reilu 10 vuotta sitten. Eli koska oli oppinut sen, että pitää olla kiltisti, jotta ei kukaan suutu, eli isä ei suutu. Ja pitää tehdä kaikki, mitä sanotaan. Niin siitä seurasi just se, että töissä en sanonut ei ja töitä tuli lisää. No ehkä mun elämässä ne asiat näkyy eniten tietysti parisuhteessa. Ja siinä, että ei ole koskaan voinut antaa
täyttä luottamusta sille toiselle, kun se kokemus on se, että se turvallisinkin mies sun elämässä saattaa yhtäkkiä muuttua täydeksi hirviöksi. Tai yhtäkkiä se, johon sä oot turvautunut jossain toisessa tilanteessa, onkin se, jolta sun pitää suojautua tai suojella sun läheistä. Mä oon ollut siis mun mielestä niin kuin omassa käytöksessäni, vaikka sitä on ollut varmaan ihan kauhean vaikea myöntää, niin ollut tosi väkivaltainen. Siis niin kuin omissa ihmissuhteissani, varsinkin nuorempana. Mä oon kauhean ylpeä siitä, että mä en enää ole sitä. Mä oon aivan valtavan ylpeä siitä, että mä oon pystynyt sen kehän katkaisemaan, mutta lapsia mä en ole uskaltanut hankkia. Koska mä tunnistin, että mussa on aidosti jotain niin kuin perustavanlaatuisesti jotakin sellaista, mikä ei ole hyväksi ehkä lapsille. Sitten mä oon aika niin kuin liian myöhään yrittänyt lapsia tehdä vielä. Mutta sitten se ei ollut enää mahdollista. Ne asiat voi jäädä vuosiksi kalvamaan. Se, että sä pelkästään näet asioita. Koet niitä vierestä. Lopulta niiden asioiden kanssa on tehnyt rauhan, mistä on sinällään siis kiitollinen, että on löytänyt tasapainon siihen. Että ne ei enää satuta ne asioita, mitkä on olemassa, mutta että ne ei ole enää teräviä. Mun ei enää tarvitse tällä hetkellä ajatella vanhempiani. Ei tarvitse suojella vanhempiani. Niin nyt mä oon valmis puhua ja haluan puhua näistä asioista. Jos voi niin kuin auttaa jotain muita ymmärtämään, että hei, että asioille voi tehdä jotain, asioista voi puhua ja niistä pitää puhua, niin aina parempi. Mä silloin jo niin mietin sitä, että mitä mä haluan tehdä mun lasten kanssa. Ja se on pääosin kaikkea sitä, mitä mun oma isä ei tehnyt. Eli mulla oli niin päinvastainen roolimalli. Mä tiesin, millainen mä en halua olla. Ja kyllä se isänä oleminen, niin se on pelastanut mut. Ja mä oon lapsille sen kertonutkin. Totta kai vanhempi nyt on sen ikäinen, että mä oon voinut hänellä puhua asioista vähän eri tavalla. Ja nuorempi sit kuulee sen joskus, mutta kyllä ne on ihan ehdottomasti se, miten pysyy edes jotenkin järkikasassa. Mä toivoisin, että jos mä voin vaikuttaa siihen, että olisi edes yksi ihminen vähemmän, joka on 20 vuotta puhumatta, niin siihen mä toivoisin, että mä voin vaikuttaa. Ei kenenkään tarvii käsitellä sitä yksin tai pärjätä yksin tai ymmärtää, että miksi jotain tapahtuu noin, kun ei sille ole voinut mitään.